Tervetuloa kaikille. Meitä on ihan hauska määrä täällä nyt mukana osallistumassa SKP Vantaan kaupunkijärjestön kuntavaalitapahtumaan. Ensimmäinen tällainen kuntavaalitapahtuma meillä, mikä pidetään nyt etänä verkossa Zoomilla. Meillä on tänään 10.5. täällä meidän ehdokkaat paikalla. Näyttäisi olevan kaikki mukana. Mä olen itse Jiri Mäntysalo ja olen myös ehdolla Vantaalla SKP-listalla. Mä olen graafikko ja valtuusto on pyrkimässä näissä kuntavaaleissa. Mä ajattelin, että me voitaisiin, mä olen tällaisen vähän niin kuin juontajan roolin tässä itselleni kivasti ottanut, niin me voitaisiin niin kuin ensin käydä vähän esittelyä, että ketä me ollaan, ne Vantaan ehdokkaat, ja sitten puhua vähän tästä meidän vaaliohjelmasta, siis valtakunnallisesta hävittäjämiljardit kuntapalveluihin ohjelmasta, että mitä se tarkoittaa Vantaalla, minkälaisia toimia se tarkoittaa Vantaalla. Ja mä voisin itse aloittaa vähän esimerkinomaisesti esittelyllä. Tosiaan mainitsin tuossa, että graafikko on virallinen titteli noihin vaalimainoksiin, ja sehän on vain yksi osa mun työtä. Mä oon aika monessa mukana tällä hetkellä palkkalistoilla Demokraattisessa sivistysliitossa koulutus- ja tiedotussihteerinä. Ja olen myöskin kommunistinuorten eli SKP-nuorisojärjestön puheenjohtaja. Ja sitten on sörkkinyt aina mahdollisuuksien mukaan kaikkea AY-politiikkaa ja ympäristöpolitiikkaa ja mitä muutakin aina vastaan tulee. Yleensä vähän sellaisella periaatteella, että sanon mahdollisimman moneen tilaisuuteen kyllä, jos vaan sellainen mahdollisuus on. Ja mä olen muuttanut Vantaalle viime vuoden puolella, siinä syyskuussa. Siitä aikaisemmin asuin Porissa ja alun perin mun piti Porissa lähteä kunnallisvaaliehdokkaaksi. Aloitin siellä reilu vuosi ennen kuntavaaleja, eli tammi-helmikuussa 2020 aloitin kampanjaa siellä, mutta sitten tosiaan työn puolesta muutin sitten PK-seudulle ja Vantaalle. Korsossa asustelen tällä hetkellä ja sitten siitä lähtien mahdollisimman paljon sit halunnut tutustua niin kuin vantaalaiseen meininkiin, ja mulle tämä on näyttäytynyt aika pitkälti niin kuin sellaisena, että eipä tämä kunnallispolitiikka nyt sen erikoisempaa ole siellä Porissa kuin Vantaalla. Hyvin paljon on samoja ongelmia ja hyvin paljon on niin kuin sellaisia samanlaisia teemoja, mitä pitää nostaa esiin vähän kunnasta ja kaupungista riippumatta. Tietenkin on ne omat paikalliset kysymykset, mitkä on niin kuin kunnasta riippuen aika isojakin, kun puhutaan, että Vantaa on kuitenkin yksi Suomen isoimmista kaupungeista, ja sitten kuitenkin Porissakin on huomattavasti vähemmän asukkaita, vaikka se on 10. suurin kaupunki Suomessa. Niin sikäli vähän erilaisia, mutta se sama tällainen yksityistävä, keskittävä palvelujen kehitys, uusliberaali politiikka, sellainen niin kuin nykypäättäjien niin kuin yksipuolinen päätöksenteko niin kuin kaikessa, mikä liittyy asukkaisiin ja kuntaan, ja sitten myöskin se kuntapolitiikan korruptio, niin ne on yhteisiä ilmiöitä aika monessa kunnassa Suomessa tällä hetkellä. Ja tätä haluan olla korjaamassa. Mulle saatte esittää kysymyksiä niin kuin varmasti kelle vaan meidän ehdokkaista, mutta ketäs me sitten esitetään seuraavaksi? Olisiko vaikka Eeva Kaukoluoto halukas, kun on täällä listassa ensimmäisenä ehdokkaista? Kiitos. Kyllä mä voin esitellä. Lähdetään siitä päästä, että milloin mä oon tullut Vantaalle. Olen tullut 80-luvun alussa Vantaalle ja asunut siis täällä iät ja ajat. Ja täällä on lapseni käynyt koulut ja itse olen elänyt
tosin tehnyt työurani sitten muualla. Eli nyt sitten Jyväskylästä lähdettyäni olin siellä töissä yliopistolla lastentarhanopettajien koulutuksen tehtävissä. Ja oliko se 8 vuotta muistaakseni. Ja sitten tulin tänne pääkaupunkiseudulle. Ja sitten olen työskennellyt Vantaan kaupungillakin 80-luvulla 1 vuoden koulukuraattorin ammattikoulussa. Taisi olla toinen ammattikoulukuraattori virka, joka silloin perustettiin ja olin siinä vuoden. Ja sitten siirryn houkuttelevampaan tehtävään Porvoon kaupungin päivähoito-osaston päälliköksi. Mulla on siis varhaiskasvatuksen ja päivähoidon niin tämmöinen ammattiala ja olen tutustuma laaja pitkä työssäni, mutta en siis ole lastentarhaopettaja, vaan olen yhteiskuntatieteilijä ja sitten pääosan urastani olen tehnyt lasten varhaiskasvatuksen johtamis- ja kehittämistehtävissä ja lastensuojelun kehittämistehtävissä sitten Helsingin kaupungilla. Ja sitten ihan viime vuosina ennen eläkkeelle siirtymistäni, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana olen aktiivisesti kiinnostunut työelämän kehittämisestä ja erityisesti niin kuin julkisen sektorin ja kuntien. Nyt täällä tulee vähän häiriötä, kun mies saapuu kotiin, mutta hän tietää kyllä, että olet varattu. Niin Tulikin jo hei. Nyt minulla on täällä vapaus. Esittelen itseäni. Niin nimenomaan tähän työhyvinvointiin, että millä tavalla niin kuin julkisella sektorilla erityisesti kunnissa henkilöstö voi. Ja tämä liittyy myöskin tämä väitöstutkimukseni, jossa tutkin kasvatusyhteistyötä lasten vanhempien ja päivähoidon työntekijöiden kanssa, mutta tämmöistä yhteiskunnallisesta näkökulmasta, eli ketkä kaikki on toimijoita tässä lapsen kehityksen ja kasvun niin kuin edistämisessä. Ja tulin samoihin tuloksiin, että siis Suomessa on hyvä varhaiskasvatusjärjestelmä ja lastensuojelujärjestelmäkin aika hyvä, mutta että juuri tämä negatiivinen käänne, mikä tapahtui 90-luvun alkupuolella, oli jo lähtöisin osittain 80-luvulta. Muistamme Holkerin hallituksen ja siinä kun alettiin kuntia syyllistämään ja julkista sektoria ylipäätään, että se on niin kuin paisunut, tämä sana nimenomaan paisunut herätti minut, että ai, miten onkin paisunut tämä. No, joka tapauksessa se on niin läheinen termi naisille. Naistyöntekijöitä kunnissamme on 80% näistä 440 000 työntekijästä, jota meillä tällä hetkelläkin vielä on. Ja se on hyvin merkityksellinen ja työhyvinvoinnin kannalta hyvin tärkeä näkökulma, että ne ovat juuri tämä ihmistyön alueet, jotka erityisesti ovat siis kasvatus, koulutus, sivistys ja terveydenhuolto ja nämä asiat. Niin olen viime vuosikymmenä kiinnittänyt siihen huomiota ja haluaisin tässä palaverissa jotenkin pohdittavan sitä kysymystä, eli työntekijöiden jaksamista kunnissa ja myöskin Vantaalla, ja mitä siinä voitaisiin tehdä. Tähän tulisi tämä työajan lyhentämiskysymys ja monet muut. Tämmöinen oli mun esittelyni. Kiitoksia. Kiitos Eeva. Laitetaan toi työhyvinvointi-asia ylös, että otetaan tänään puheeksi. Ja Eevan vaalivideohan on katsottavissa tuolla SKP Vantaan YouTubessa tällä hetkellä. Siellä on hyvä vaalivideo ja Eeva kertoo siinä, että mihin kuntien kehitystä nyt tulisi laittaa eteenpäin, mihin suuntaan. Sitten meillä on Heikki Ekman. Haluatko kertoa vähän itsestäsi ehdokkaana? Joo, morjens vaan kaikille. Hauska olla mukana. Toivottavasti kuuluu sinne itse kunkin vastaanottimien päähän. Tämä on tosiaan vantaalainen ollut jo vuodesta 1989 asti ainakin
asunut eri puolilla Vantaata, milloin Hakunilassa, milloin tuolla Pakkalan suunnalla ja nyt sitten täällä Jokiniemi-Tikkurilla huudeilla ja sitten opiskelijana, kun on tuolla kirjat Jyväskylän yliopistossa, niin sitten vähän tulee vuoroteltua aina silloin tällöin, mutta Vantaa mielessäin. Mitäs tässä sitten sanois muuta? Vantaalaisuutta pitäisi mun mielestä nostaa enemmän, ottaen huomioon vaikkapa esimerkiksi, kun tuli näitä vaalikonevastauksia selaillessa mieleen, niin esimerkiksi just Pride-liputuksesta puhuttaessa ja näistä erilaisista kulkueista, kun sitten niitä jossain vaiheessa järjestetään taas koronarajoitusten päätyttyä, niin että pitäisi enemmän järjestää Vantaalla näitä eikä luottaa vaan siihen Helsingin läheisyyteen, kun usein se mentaliteetti on, että mitä järkeä, koska kuitenkin mennään Helsinkiin sitten Pride-marssille, Vappumarssille ja niin poispäin, että otetaan enemmän sitä Vantaata haltuun ja tämä toimisi sitten kanssa myös vähän tämmöistä metropoliajattelua vastaan, että on ehdottomasti itsenäisen Vantaan puolesta ihan vaan senkin takia, että vältettäisiin tällaista keskittymistä ja että Vantaasta ei tehtäisi mitään Helsingin nukkumalähiötä. Sitten kaikessa lyhykäisyydessään tietenkin peruspalvelujen puolesta niihin täytyisi laittaa lisää rahaa. Ja jos jostain säästetään, niin säästetään hävittäjämiljardeista. Joku voisi tässä kohtaa sanoa, että no mutta eikös tämä ole sitten niin kuin eduskunnan asia, mutta jos niin kuin hävittäjämiljardeja ruvetaan sitten hassaamaan sillä tavalla niin kuin on suunniteltu, niin se on sitten näistä kuntien valtionosuuksista pois, ja mehän tiedetään jo nyt, kun täällä terveyspalvelut on heikolla tolalla, niin sitten ne on varmasti ensimmäisenä leikkauskohteina muiden peruspalvelujen lisäksi. Tässä kaikki tällä eräällä esittelyn osalta. Pahoittelut myös, että en saa tätä videota nytten päälle, mutta eiköhän meikäläisen pärstä jossain vaiheessa ilman. Kiitoksia. Kiitos Heikki. Mä olin just sitä kysymässäkin, että saako kameran päälle, mutta ei se mitään, jos se ei onnistu, niin mennään tällä. Kun mainitsit tuon vantaalaisuuden, niin pitääkö paikkansa, että sä pidät suurena vääryytenä sitä, että esimerkiksi Malmi, missä mä tällä hetkellä itse olen, niin on aikoinaan liitetty Helsinkiin? No joo, mulla tuli niinku mieleen osittain myös kieliposkella tämä, kun oliko se Halla-aho, niin tuolla Helsingissä, kun sehän pyrkii nyt siellä ymmärtääkseni Helsingin kaupungin pormestariksi, niin haikailisi niihin niin sanottuihin vanhoihin hyviin aikoihin, niin kyllä mun mielestä, jos niin lähdetään sitten sille linjalle, niin olkoon sitten Tynkä Helsinki ja sitten Make Vantaa Great Again niin sanotusti, että otettaisiin niin sitten ainakin Puistolaa ja Tapanelaa myöten voitaisiin sitten kyllä ottaa niin kuin harkittavaksi, että Malmin kohdalla mä voisin tehdä jonkinlaisia kompromisseja sitten, että jaettaisiko Malmi sitten Helsingin ja Vantaan kesken, mutta siis joo, että kyllä niin kuin, että kun aina niin kuin esitetään tämä niin kuin, että eikös me voitaisiin vaan liittyä Helsinkiin, niin vastavuoroisesti niin, että miksei vois Vantaaseenkin liittää näitä osasia sitten. Joo, varmaan ollaan kaikki ehdokkaat ehdottomasti sitä mieltä, että
Vantaasta ei saa tulla mikään Helsingin kylkeäinen, vaan Vantaata pitää kehittää myöskin omana alueenaan. Toki on asioita, mitä on fiksua järjestellä niin kuin yhteisesti pääkaupunkiseudulla, mutta esimerkiksi kaavoituksella ei saa liiaksi vauhdittaa sitä kehitystä, että mennään Helsingin ehdoilla. Helsingillä on vähän sellainen drive tällä hetkellä päällä, että siellä päättäjät ajattelee, että koko Suomen pitää mennä heidän mukaansa. No, mutta jatketaan. Jari Karttunen olisi täällä nyt seuraavana, niin oletko valmiina vähän kertomaan itsestäsi? Kyllä olen. Kiitos Eri. Eli tosiaan minä olen Jari Karttunen ja minullakin on sellaisia pieniä teknisiä ongelmia tämän hetkellä, minkä johtuen tällä hetkellä minun naamaa ei saa tähän näkyviin, mutta kuka tahansa, joka haluaa sen ehtiä, niin voi katsoa niitä Vantaan kunnallisvaaliehdokkaista ja löytää sieltä sellainen kaljun ja parrakkaan miehen, niin se on Jari Karttunen, eli minä. Niin. Ja tosiaan minä olen täällä Vantaalla asunut nyt 2018 loppupuolelta asti. Muutin tänne Joensuusta, jossa on pitkä aikaa ollut opiskelemassa ja asumassa. Koulutukseltani olen tällä hetkellä filosofian maisteri yleisestä historiasta, erikoisaloina siirtomaahistoria ja ympäristöhistoria. Ja sitten lisäksi minä olen valtiotieteiden tohtorikoulutettava, koska se termi on, eli tein väitöskirjaa tällä hetkellä. Mutta näissä kunnallisvaalititteleissä minulla on myös kirjoitettu, että on pääsihteeri, ja minä työskentelen myöskin Demokraattisessa sivistysliitossa pääsihteerinä. Eli niin, hyvin läheinen kollegat on toveri Mäntysalon kanssa tuossa. Ja sitten mitäs minä nyt sitten tuohon Ekmanin Heikin niin näihin ajatuksiin, että ehkäpä se voisi olla, että minäkin olen joskus vähän miettinyt, että minkä takia Vantaalla oleva lentokentän nimi on niin kuin Helsinki-Vantaa, että se voisi olla vain Vantaanin lentoasema tai joku tämmöinen, kun kerrotaan Vantaan nationalismia, nyt ruvetaan tässä, tai tribalismia ruvetaan edistämään. Kyllä. No kuitenkin, jos ajattelee niin näitä kuntavaaliteemoja, niin tässä nyt onkin vähän sivuttukin jo, että tosiaankin, että Vantaan kaupunkihan nyt miettii, mistä se saisi säästöjä, että mitä niin kuin leikattaisiin tai miten paljon veroja korotettaisiin, että saataisiin niin ja niin paljon säästöjä tehtyä. Niin totuushan on, että kuntien taloudessa on myöskin kysymys aika paljon yhteiskunnan antamasta tuesta näille kunnille. Valtaosa Suomen kunnista ei pärjää ilman yhteiskunnan näitä tukia ja selviä tehtävistä. Niin se, että meillä nyt on 10 000 miljoonan arvoinen hävittäjähankintaprojekti, joka paisuu vielä niin tulevina vuosikymmeninä varmaan 20 000 miljoonalla, niin tästä olisi teoriassa varmasti pystynyt jakamaan Vantaan kaupungille sen 10 miljoonaa, mikä olisi poistanut kaikenlaisia tarpeita kaikenlaisille leikkauksille. Ja jos tämä muutenkin miettii, niin vähän niin kuin, että näistä leikkauksista sen verran, eli että se mitä tällä niin kuin yleensä tuolla siirtomaahistoria tuon puolella ollaan niin kuin vähän puhuttu usein, niin on se, että niin paras keino niin kuin tämä niin julkisen sektorin heikentäminen on paras keino saada niin kansalaiset kannattamaan tätä yksityistämistä. Eli ne tahot, jotka haluavat yksityistää, haluavat myöskin heikentää tietoisesti julkista sektoria. Eli julkinen sektorin heikkoudet ei ole välttämättä johdu siitä, että niiden ei täytyisi olla heikkoja. Kysymys on siitä, että ne ei haluta olevan heikkoja, että voitaisiin perustella yksityistämistä. Ja tämän takia heikennyksiä julkiselle sektorille pitää vähentää, julkisen sektorin merkittävyyttä pitää pikemminkin kasvattaa. Eli meidän pitää pikemminkin tutkiskella sitä, että kuinka jo yksityistettyjä palveluita ja näitä niin kunnallistetaan takaisin. Ja otetaan tämä homma niin siltä, että se on kunnallisen talouden ja kunnallisen tämän kontrollin parissa. Ja sama, minkä Jiri mainitsi tuossa, niin tuo korruptio ja tämä, niin monissa Suomen kaupungeissa ja kunnissahan on pitkälle jumittuneet valtapuolueiden valtablokit, jotka niin, ovat sanoneet vuosikymmenien ajan, minkälaista politiikkaa tehdä, ja melkein kaikkialla se on ollut porvaripolitiikkaa, ja siihen pitäisi saada nyt muutos. Ja tähän kommunistien listan kaikki ehdokkaat pystyvät sitä tuomaan tarpeen tulla.
ainakin ajamaan. Että ei luota liikaa. Kiitos. Kiitos Jari. Siinähän se tuli esiin, että julkisen sektorin heikentäminen on ollut tietoinen asia koko Suomessa. Se ei ole ollut mikään luonnonvoima, niin kuin luonnonvoima ei ole myöskään se, että on ajettu alas aluepolitiikkaa Suomessa, mikä on käytännössä tarkoittanut sitä, että väestöä on joutunut muuttamaan Etelä-Suomeen. Sehän on sikäli ollut Vantaalle hyvä asia, että Vantaalle on tullut ihmisiä, mutta Vantaallakaan niin kuin kaikille ei ole tällä hetkellä tarjolla työpaikkaa. Se on ongelma. Sitten meillä on Ossi Kähmi vielä esittelemättä, niin ole hyvä. Terve. Tai jos niin kuin ruotsiksi sanotaan, niin kiitos. En minä ole koskaan oppinut suomeksi. Mutta miten kauas historiaa tässä oikeasti pitäisi mennä? Kyllähän juttu on niin, että Helsinkihän se ryöväsi tältä meidän hienolta pitäjältä nimeen. Eli Vantaan nimi on vähän keksimällä keksi. Eli Helsinki. Tämä oli silloin, kun minä täällä ensimmäistä kertaa nuorena työttömänä. Niin tämän paikan nimihän oli Helsingin pitäjä. Eli jos Helsingin kaupunki voisi niin kuin keksiä itselleen ihan paremman nimen. Koskela oli ilmeisesti sen seudun nimi, mihin kaupunki Helsinki aikoinaan perustui. Menneekö nyt liian kauas? No, kuitenkin silloin ei täältä töitä olisi kyllä ollut silloin, kun täällä nuorena oli, mutta asuntoja ei ollut silloin tarjolla, joten pikkuhiljaa sitten siirryin tuonne Ruotsiin ja se sopii hyvin tähän maakuntauudistukseen, vai miksikä hyvinvointipelleilyksi. Ruotsissahan on 100 vuotta ollut jo maakuntahallinto tällaisena oman budjetin ja oman päätäntävallan ja omat vaaleilla valitut elimet on toimineet. Eli siitä voisi ehkä hieman kokemusta liittää tähän nykyiseen, joka ei tunnu oikein onnistuva, ei sitten millään tämä maakuntauudistaminen. Tähän yritettiin ensin yhdistellä näitä Uudenmaan kuntia ja osittain se onnistukin. Tässä on sitten sellaisia kuntia, joissa ei niin kuin sitten enää ole varsinaista paikallista asiantuntemusta ollenkaan, kuten tuo Raasepori, vähän huono malli, kun sitten se keskittyy se valta sinne keskustaajaman ihmisille. Itseä piti kehua tässä ja sitten olen tosiaankin 50 vuotta olen eri tehtävissä ollut julkisen liikenteen palveluksessa. Nyt viimeiset 40 vuotta tässä pääkaupunkiseudulla. Eli kyllä minä niin kuin ulkonäöltä tunnen kaikki vantaalaiset ja ne eivät vaan ole ehkä huomanneet minua, koska mä olen siellä. Minusta oli hiton hieno silloin, kun mä muutin Ruotsista tänne, että kaikki suuret kaupungit omistivat, ihan oikeasti omistivat kunnalliset liikenneyhtiöt. Vantaalla oli omansa, Vantaan liikenne, Espoon auto, johon minä sitten myöhemmin menin töihin. Ja siinä vaiheessa oli jo ehditty myydä ulkomaiselle. Joka oli yhtiö, mutta ei ole enää. Että nyt on kaikki yksityistetty. Sitä on erinomaisen nurinkurinen ajatus, että mä olen ollut kaupungin töissä 40 vuotta, mutta kaupunki ei ole kuitenkaan niin kuin muodollisesti se työpaikka, vaan siinä on yksityinen, useinkin ylikansallinen yhtiö, joka on sitten tämän liikenneyhtiön omistaja. Ja niitä myydään ja vaihdetaan ja heitellään sinne ja tänne. Tässä on ollut ehtinyt olla firmassa, jossa viimeksi olen ollut töissä
olisin ehkä nytkin kesälomatuuraajana, ellei tämä poikkeustila olisi muuttanut työvoiman tarvetta. Niin laskeskelin, että 8 eri nimeä on ollut tällä yhtiöllä. Ja ne nimet liittyy enimmäkseen siihen, että omistaja on vaihtunut. No mitäs? Meillähän opetetaan, että yksityinen yrittäjähän se on se, joka on niin kuin tehokkaampi, kun kaupunkihan ei pysty itse hoitamaan mitään. Mutta ei se nyt ehkä ihan näin kuitenkaan ole. Ja siinä on montakin mutkaa, jotka vaikuttavat esimerkiksi siihen, että nyt kun tämä on kilpailutettu tämä liikenne, niin siitä on sitten omituisia seuraamuksia, että kaksi kilpailevaa yhtiötä ajaa niin kuin vastakkaisiin suuntiin tyhjänä samaan suuntaan, että saadaan niin kuin se niin sanottu joutoaika, eli tämä työntekijän istuskelu on vähennettyä. Sen sijaan, että jos kaupunki omistaisi koko liikenteen, niin se voisi suunnitella sen kokonaisuutena. Ja tässä on niin kuin näitä puolia, jotka on että päätäntävaltahan on sitten tietysti jossakin muualla kuin kaupungin valituissa elimissä. Työn ohella olen opiskellut tuossa Helsingin yliopistossa tai ennen sitä Helsingin kaupungin. Ja parikymmentä vuottahan siinä meni, mutta sehän on ihan mukavaa vaihtelua tämmöisen laiskana olemisen, eli kevyen istumatyön ohella niin vähän käydä opiskelemassakin. Ja suomalaisuuksilaista kielen tutkimusta olen opiskellut, ja siinä on ollut sitten aika hauska yhteistyötä, yksi niin sanottua kenttätyötä, joka kuuluu tähän kielten opiskeluun. Olen voinut sitten suorittaa sitä työpaikallani, koska nythän on aika paljon tullut muista maista työntekijöitä tänne. Ja yli puolet firman työläisistä on ollut sitten eri maista ja puhuvat hyvinkin monia eri kieliä. Eli siinä on voinut niin kuin sitten soveltaa tätä käytännön. Ja miltä se kuulostaa ihan oikeasti tuo kielen puhuminen. Mennäänkö tässä sekaisin taas? Yksi tämmöinen on tietysti se, joka meillä on olemassa. Se ei tuota mitään säästöä ainakaan, niin kuin sitä väitetään, koska eihän yksityinen yhtiö ota hoitaakseen minkäänlaista tehtävää, ellei osa siitä sen toiminnan tuotosta mene sitten yksityisen voittoihin, eli jonnekin patjan alle pimitettäväksi. Se ei mahdu niin kuin ihan tavallisen matematiikan puitteisiin, että se on ihan laissakin vissiin määritelty näin, että osakeyhtiön pitää tuottaa voittoa. Mutta ei kunnallisen hallintokunnan ei tarvitse tuottaa minkäänlaista voittoa. Vaikka se sitä tuottaa, niin maksimista, niin kaupunki voisi käyttää niin kuin sitten omiin tekemisiinsä edelleen. Ja tämä on juuri se tärkeä yhteys tässä, että kun noissa vaalipaneeleissa ja vaalikoneissa kysytään, että pitääkö verottaa lisää vai pitääkö leikata palveluja, niin oikeasti molemmat vaihtoehdot on vääriä. Siis meidän täytyy tehostaa sitä toimintaa, ja kaupunki on jo nykyisinkin suurin työnantaja useimmilla paikkakunnilla ilmeisesti, tai maakunnat, maalaiskunnat, mitä nämä nyt onkaan, ihan kaikki. Niin työllistää ihmisiä. Ja tähän liittyy sitä aika hyvin juuri tämä meidän puolueen yksi näitä keskeisiä vaatimuksia, joka on kirjoissa ja kansioissa ja tutkimuksissa esitetty monen kertaan, eli työajan lyhentäminen. Nykyisin käytetään työmaisuuksia,
työaikakokeilu. Voisi jo suoraan sanoa, että työaikaa voi lyhentää. Näin. Juuri tuolta entisestä elämästäni Ruotsista, ja siinä oli nimenomaan, kun kehittyy tämä tekniikka niin, että esimerkiksi raitiovaunuista poistettiin rahasta ja metrojunista poistettiin niin sanotut junavahdit ja paljon muuta henkilökuntaa niin kuin poistetaan automatiikan. Kävinkö mä ulkona eilen, kun minulla on ääni kevät vie, niin ei irtisanottu ihmisiä. Ja siinä oli mahdollisuus tämä, koska se maakunta maakeräjistä, siis ne on alueita, eli ruotsiksi region. Vähän sama ilmiö, mitä yritetään näitä meidän alueita täällä perustaa. Eli siinä oli tavallaan niin kuin molemmilla osapuolilla oli sama. Työntekijäpuoli omisti oikeasti sen yhtiön. Elimet. Oli aika helppo. Milloin se tapahtui? 1950-luvulla jo. Eli työaikaa lyhennettiin sitä mukaan, kun esimerkiksi yksi ihminen tekee 2 ihmisen työn. Jossain rautatieliikenteessä jopa 4 ihmisen työ saatettiin siirtää 1 ihmiselle. Kuinka sitten siinä kävi? Työaikaa lyhennettiin, mutta myös palkkaa nostettiin. Tämä on aika luonnollinen juttu, että jos yksi ihminen tekee 2 ihmisen työn, niin silloin sille pitää maksaa siitä hieman enemmän, kun se tekee niin kuin sekä hänen työnsä että oman työnsä. Mikäs tämä fiksumpaa olisi kunnallisessa toiminnassa? Monissa paikoissa on ehdotettu ja niin sanotusti kokeiltu tätä työajan lyhennystä, ja siitä on pelkästään hyviä. No, voi olla huonojakin kokemuksia jossakin paikkakunnilla, ja se on täysin mahdollista, ja se tuottaa enemmän, mitä se maksaa. Vähentää työttömyysturvakuluja esimerkiksi ja monenlaista muutakin. Ja sitten esimerkiksi, jos ihminen on vain 6 tuntia töissä, 8 tuntia, niin se ei sairastu niin helposti. Se on helpompi järjestää omaishoitoa ja lastenhoitoa ja mitä kaikkea, mitä ihminen niin tarvitsee myös tehdä. Eli eihän se ole näin, että ihminen vain nukkuu ja käy töissä, mikä on niin kuin oikeistolainen ihanne ihminen. Puhuinko mä asian vierestä? Keskeyttäkää ihmeessä. Et puhu asian vierestä yhtään. Joo, sehän näistä päästään ihan hyvin tähän meidän vaaliohjelmaan. Työajan lyhentäminenhän on SKP:lle ihan keskeinen vaatimus. Ja kun mainittit Ossi länsinaapurista jotain, niin siellä kun on vähän seuraillut toveripuolueiden, siellä on 2 kommunistista puoluetta, niin kannanottoja, niin he ei varsinaisesti enää vaadi työaikakokeiluja, vaan he on sitä mieltä, että kokeiltu on jo tarpeeksi ja työajan lyhentäminen toimii ja ryhdytään toteuttaa sitä. Ja kyllä mäkin niin kuin yhdyn tähän, että kokeiluja on tehty maailmalla ja on Suomessakin tehty. Ja uusia esimerkkejä tulee vähän koko ajan niin kuin tästä työajan lyhentämisestä. Ja kyllä niiden positiiviset vaikutukset ylittää kyllä ne, mikäli niissä mahdollisesti on jotakin negatiivista. Ja usein nämä negatiiviset palautteethan tulee sieltä niin kuin omistajien ja työnantajien puolelta vähän yksipuolisella näkemyksellä. Esimerkiksi lyhyempi työaika Helsinki-seminaari, mikä pidettiin tuossa helmikuussa. Se oli SKP:n Euroopan vasemmisto ja DSL:n yhteistyö. Tapahtuma 2-päiväinen sellainen, niin siellähän esimerkiksi nostettiin esiin
tämä kokeilu, mikä tehtiin Nokian renkailla 90-luvulla. Ja siellähän oli aika selkeät lukemat, mitkä silloin, oliko työministeriölle peräti kerrottu, että paljonko tuottavuus oli noussut, ja näin puhuttiin ihan 10%. Ja nyt sitten tänä päivänä Nokian renkaat haluaa kiistää nämä tulokset. Ja silloin kun Suomen nykyinen pääministeri nosti varovasti esiin työn lyhentämisen aikoinaan, niin ja käytti esimerkkinä muistaakseni Nokian renkaita, niin silloinhan Nokian renkaiden tämä joku vastaava porvari siellä nyt sitten niin kuin sanoi, että ei pidä paikkaansa. Mutta nämä on kirjattu ylös 90-luvun kokeilun tiimoilta, että asia pitää paikkansa, tuottavuus on noussut ja siitä on saatu niin kuin tosi hyvää palautetta silloin. Eli se tällainen niin kuin yksipuolen asian kieltäminen työnantajien puolelta on selkeästi niin kuin ideologinen valinta heiltä, että he haluaa typistää kaiken keskustelun työajan lyhentämisen mahdollisuuksista. No me halutaan tietenkin nostaa sitä keskustelua, sehän oli tämän Helsinki-seminaarin tavoitekin. Sen seminaarin tallenteet löytyy muuten tuolta SKP:n, Suomen kommunistisen puolueen YouTube-kanavalta, jos haluatte mennä katsomaan. Ja nyt kun mennään tähän meidän vaaliohjelmaan vielä tarkemmin, niin se konkreettinen vaatimushan edelleen on hävittää miljardit kuntapalveluihin. Eli meidän mielestä SKP ajattelee, että siinä on valtavan iso vääristymä, että tällä hetkellä Suomen hallitus on tekemässä ja valmistelemassa puolustusvoimien kanssa ja puolustusministeriön kanssa kymmenien miljardien hävittäjähanketta. Hankintahinta näille, mahtako nyt olla 64 hävittäjää vai montako niitä oli, niin hankintahintahan on 10 miljardia noin, ja sitten kun otetaan huomioon elinkaarikustannukset, niin kokonaiskustannukset menee 30-40 miljardiin. Ja nämä on tällaisia summia, että näitähän ei voida repiä mistään erillisbudjetista, näitä ei voida sanoa, että nämä ei vaikuta mihinkään, vaan nämä otetaan sieltä valtion nykyisistä menoista. Ja niitä nykyisiä menojahan on muun muassa kuntien valtionosuudet, ja siellä on esimerkiksi kaikille virastojen ja valtion toimijoiden käyttöön antamat rahat esimerkiksi Kelalla, siellä on sosiaaliturva rahoitetaan, ja niin kuin kaikilla näillä on niin kuin ihan selkeä vaikutus ihmisiin ja ihan selkeä vaikutus kuntiin. Ja ei ole väärin sanoa, että kuntavaalit on niin kuin tärkeimmät vaalit asukkaille, koska kuntavaaleissa ja kunnanvaltuustoista päätetään niistä lähipalveluista, mitkä on ihmisen lähellä, mitä jokainen jossain vaiheessa käyttää ja tarvitsee. Niin se, että kuntien ahdinko on tälläkin hetkellä todellinen, sitä rahaa yksinkertaisesti vaan tahdon riittää niiden lakisääteisten palvelujen, saati sitten sen minimin niin kuin ylittäviin palveluihin. Eli meillähän tietenkään ei riitä se, että kunnat on jotenkuten, tai siis kunnat järjestää jotenkuten niin kuin lain puitteissa palvelut, vaan ne pitää olla parempia ehdottomasti niin, että jokaisen asukkaan näkökulmasta ne palvelut toimii oikein hyvin. Niin paljon on kiinni niistä poliittisista valinnoista siellä kunnissa, mutta niin on myös siitä rahoituksesta, mikä tulee valtion kautta. Ja me ollaan selkeästi sanottu tässä meidän vaaliohjelmassa, että kuntien valtionosuuksia tulee korottaa. Sitä korotusta, no nyt koronan takia kunnille on annettu hätärahoitusta jonkun verran, mutta sellaiset summathan ei pelasta kuntia siltä leikkaukselta, mitä on tehty 90-luvulta ihan näihin päiviin saakka. Kyseessä on niin kuin miljardien eurojen vajauma, mikä on kunnilta jäänyt saamatta niiden 90-luvulla alkaneiden leikkausten myötä. Tästä on olemassa Kuntaliitolta esimerkiksi aika karut tutkimukset ja tilastot, paljonko ne kuntien valtionosuudet on tippunut. SKP:llähän on puolueena 4 aloitetta, eli työajan lyhentäminen,
perusturva, rauha ja sitten ympäristö. Ja nyt kun me päästiin puhumaan tuosta työajan lyhentämisestä, niin sattumoisin tiedän, että Eevalla on asiaan myöskin sanottavaa. Eeva on nostanut noissa vaalipaneeleissa myös 6 tunnin työpäivää ja työn lyhentämistä, työn jakamista esille, niin haluatko vielä siitä kertoa, että mitä näkemyksiä sulla on työajan lyhentämisestä kunnissa? Joo. Tuossa tuli erittäin hyviä näkökulmia siis kunnan olemuksesta ja kunnan niin kuin laaja-alaisesta tehtävistä. Ossi tuossa kertoi tuosta monesta puolesta, mutta siitä enemmän teknisestä puolesta ja maankäyttöönkin et tainnut viitata, mutta liikenteeseen ja näihin. Mutta siis mä olen itse niin kuin paneutunut erityisesti, paitsi nyt ennen eläkkeelle jäämistä, niin kun olin töissä Staralla Helsingissä, nimenomaan työhyvinvoinnin näkökulmasta tein tutkimusta siellä ja näin edelleen, niin olen kuitenkin paneutunut näihin ihmistyön, nyt mä käytän siitä tietyssä merkityksessä, näihin ihmistyön ammatteihin, jossa rakennetaan ja mahdollistetaan niin kuin ihmisen kasvu ja kehitys, oppiminen, terveys, kaiken kaikkiaan. Niin haluaisin korostaa sitä, että nimenomaan nämä työt, jotka kuitenkin näistä 440 000 työntekijästä ovat niin kuin valtaosa näitä töitä. Sosiaali-, terveys-, opetuskulttuuri on valtaosa sitä työvoimasta. Että se on erilaista se kuluttavuus, vaikka se työ on hyvin, niin kuin nyt voi monilta terveydenhoitajilta, lääkäriltä, opettajilta, lastentarhaopettajilta, sosiaalityöntekijöiltä ja niin edelleen kuulla, että se on mielenkiintoista, se on palkitsevaa, mutta se on myöskin erittäin raskasta. Ja se on tulevaisuuden työtä, siis niin ajattelen, että se on niin kuin kärki siihen tulevaan yhteiskuntaan, jota meidän pitäisi olla kaikkienkin luomassa omille lapsillemme ja tuleville sukupolville, niin se ihmistyön alue. Niin siinä erityisesti tämä työhyvinvoinnin, työajan lyhentäminen ja sitä kautta työhyvinvoinnin nostaminen, ja siinä tapahtuu samanaikaisesti, mitä myöskin totesi tuossa, se on tuloksellisuus, eli se mitä se pystyy, se työvoima niin kuin auttamaan meitä ja tukemaan meitä ja lapsia ja vanhuksia ja näin edelleen, kaikkia meitä, taikka terveyttämme, niin se on tehokkaampaa. Se tulos on niin kuin suurempi, se on niin kuin merkityksellisempi. Tästä on tutkimuksia kyllä myöskin. Esimerkkinä voi nyt mainita myöskin kuntien näkökulmasta Jouko Kajanojan väitöstutkimuksen, on se jo toistakymmentä vuotta sitten tehty, mutta hän osoitti siinä, että kuinka päivähoitojärjestelmä, kunnallinen päivähoitojärjestelmä, jossa meillä tällä hetkellä on noin 200 000 lasta päivittäin käy siinä koko maassa, ja Vantaan lukuja mä en tarkkaan tiedä, mutta Helsingissä se on noin 10% valtakunnallisesti. No, ehkä 5% sitten, turhan näihin prosentteihin ehkä mennä. Mutta joka tapauksessa että se on, tällainen työ on tuottavaa kunnan näkökulmasta. Ja nyt sitten se, että miten se tuottaa ja miten sitä niin kuin kerrotaan siitä kasvusta, kehityksestä, ihmisen tervehtymisestä, terveyden ylläpitämistä ja niin edelleen, tästä ihmistyöstä. Ja miten se hahmotetaan, niin se olisi äärimmäisen tärkeää niin kuin tuoda sitä esille ja nimenomaan lyhentää sitä työaikaa siinä, koska sillä on niin kuin moninkertainen merkitys, myönteinen merkitys sille työn kohteelle, jos voi sanoa meille kaikille, toisin sanoen ihmisille. Eli vaikka nyt näitä kokeiluja on ollut, niin kyllä minä olisin valmis kyllä esittämään Vantaalle, että nimenomaan näillä aloilla, vaikka lähdettäisiin opetus-, kulttuuri-, terveys-, sosiaalipuolella niin kuin kokeilemaan tätä, me nähtäisiin siinä, että kyllä niistä tuloksista varmasti tulee tosi positiivisia tuloksia sekä työntekijöiden kannalta että sitten niin kuin asukkaiden kannalta. Että mä olisin edelleen vahvasti sitä mieltä, että työajan lyhentäminen ja siinä samalla työhyvinvoinnin kehittäminen ja tuloksen niin sanotusti
niin kuin parantaminen. Ne ovat linkittyneenä toinen toisiinsa, että semmoista pitäisi lähteä edistyksellisesti fiksujen kuntien tekemään. Ja Vantaa nyt, minä sanon, että Vantaa voisi olla se. Toivoisin, että olisi. Kiitos. Niinpä, fiksua kaupunkikehitystä ja niin kuin kunnallispolitiikkaa täytyy olla siinä, että nähdään niin kuin näiden uusien ratkaisujen mahdollisuudet. Mehän sanotaan täällä meidän ohjelmassa, että SKP haluaa olla muuttamassa kuntien kurssia niin, että niistä tehdään työllisyyden ja hyvinvoinnin vetureita. Kunnat ovat jo nyt Suomen suurin työllistäjä, mutta ne voivat tarjota laadukkaita ja turvattuja työpaikkoja paljon useammille. Kysymys turvatuista työpaikoista on äärimmäisen oleellinen tänä päivänä. Sellaiset turvatut työpaikat on harvassa monilla. Aika moni tällä hetkellä Suomessa ja Vantaalla työskentelee epävarmoissa ja varsin epäselvissäkin työsuhteissa. Ja se, että noudatetaanko näiden työsuhteiden laatimisessa millään tavalla niin kuin lakia, työehtosopimuksia, niin asia ei ole kunnossa kaikilla tosin. Ja sitten kaikilla ei yksinkertaisesti ole minkäänlaista työsuhdetta. On paljon tällaista pätkätyötä, keikkatyötä ja myöskin niin kuin osa-aikaista työtä. Osa-aikatyössäkin on hyvät puolensa silloin, kun se halu siihen osa-aikatyöhön lähtee työntekijästä itsestä. Mutta kuten viimeisimmät tutkimukset on osoittanut, niin se suurin syy ihmisillä tehdä osa-aikatyötä on se, että kokoaikaista työtä ei ole saatavilla. Eli ihmiset mielellään tekisivät turvattua kokoaikaista työtä ennemmin kuin pätkissä sellaista työtä, joka ei välttämättä sitä arkea mitenkään niin kuin järkevästi tai fiksusti tai kestävästi niin kuin mahdollista tai rakenna. Ja kuntien, niin kuin tässä on tullut Eevan ja Ossin puheenvuorosta varsinkin selville, niin kuntien niin kuin potentiaaliseen työllistämiseen on unohdettu niin kuin pitkän aikaa sitten. Eli kaikki se, mitä kunta tekee, tai jos kunta työllistää, niin se nähdään oikeiston silmissä ja valitettavasti monien asukkaidenkin silmissä tällä hetkellä tehottomana, hyödyttömänä. Ja sitten kun olen avannut keskustelua itsekin niin kuin siitä, että kuntien pitää työllistää ihmisiä enemmän, niin nähdään, että ne niin kuin työpaikat, mitä kunnat avaa julkiselle sektorille, että ne on sinne johonkin kaupunginvirastoon tai tällaisiin niin kuin ihmisiä lisää istumaan, mutta kun kysymys on siitä, että niitä kaupungin työpaikkoja on muuallakin kuin hallinnossa. En mä sano sitä, etteikö hallintokin tarvitsisi työpaikkoja. Kyllä siellä tehdään paljon niin kuin sellaista työtä, joka pitää niitä rattaita pyörimässä, mutta niitä työpaikkoja tarvitaan sinne sote-palveluihin, koulutukseen, kirjastoihin, kaupungin kiinteistöhuoltoon, niitä tarvitaan kaupungin vapaa-aikapalveluihin ja nuorisopalveluihin ja kulttuuripalveluihin ja niin kuin moneen tällaiseen toimeen. Ja ne on kaikki sellaisia, missä Vantaa työllistää tällä hetkellä, Vantaan kaupunki. Joko suoraan Vantaan kaupunkina tai sitten jonkinlaisen kaupungin tytäryhtiön tai yhtymän kautta, mutta työllistää kuitenkin. Toi Heikki oli nostanut käden ylös ja ihan sopivaan kohtaan, koska mä seuraavaksi ajattelinkin antaa sulle puheenvuoron, mutta ole hyvä. Joo, kiitos. On täysin samaa mieltä Eeva Kaukoluodon ja Jiri Mäntysalon kanssa tästä, että niin kun Vantaan olisi niin kun syytä ottaa ihan kuntana tämä 6 tunnin työaika ansiotasoa alentamatta. Ja se pelkästään niin kun jakaisi niin kun sitä duunia lisää, niin kuin toi Jiri toi tuossa hyvin esille, että kyllä sitä duunia riittäisi kyllä justiinsa kirjastoissa tai sitten koulutuksessa
koulutusasioissa tai sitten vaikkapa just sote-alalla. Ja sitten kanssa siihen voisi ottaa kanssa nämä ympäristökysymykset, että hyvin usein kanssa näissä vaalikonekysymyksissä asetetaan vastakkain just ympäristö ja työllistäminen, että olen valmis miten se olikaan muotoiltu se kysymys, olen valmis joustamaan ympäristöarvoista, jos se edistää työllistämistä sen sijaan, että ajateltaisiin, että tämähän voisi niinku tuoda uusia duunipaikkoja, semmoisia oikeasti vihreämpiä. Ja että kyllä siis on tähdättävä tähän työajan lyhentämiseen ansiotasoa alentamatta, koska siellä vastakkaisessa päässä, eli työnantajien puolella ollaan nyt täyttä häkää niin kuin ajamassa työajan pidentämistä ansiotasoa alentaen. Työnantajille niin kelpaisi varmastikin joillekin tämä työajan lyhentäminen, mutta sitten myös ansiotasoa alentaen, että tämä olisi niin kuin tämä meikäläisten hyvä korostuspaikka justiinsa tämä, että nostetaan tätä ansiotasoa myös siinä samalla. Ja tosiaan nämä esimerkit justiinsa vaikka Ruotsista ja sellainenkin julkaisu, porvarillinen julkaisu kuin CNN oli jo jokunen vuosi takaperin on tuonut esille justiinsa näitä, että mitenkä se vaikuttaa paitsi niin kuin tuottavuuteen ja työntekijöiden hyvinvointiin. Se, että jos sä oot niin kuin 8 tuntia tai oliko se niin kuin 6 tunnin jälkeen se rupeaa sitten vähän väsyttää ehkä siellä, ja sitten kun sä istut siellä duunipaikalla ne viimeiset minuutit, niin mitä sä sitten loppupeleissä teet. Plus automatisaatio ynnä muu. Mutta siinäpä nämä meikäläisen, että yhdyn täysin näihin aikaisempiin näkemyksiin. Joo, tosi hyvä puheenvuoro. Ja sitten mainitsen vielä sen, että sen takia, tai siis yleensä monissa yhteyksissä nyt kuntavaaleissa tykätään jättää pois ne sote-palvelut, niin kuin siitä kuntien, tai siis niin kuin kunnallispolitiikassa sillä verukkeella, että kun nyt valmistellaan sote-uudistusta, joka sitten siirtäisi mahdollisesti nämä niin kuin sote-palvelujen järjestämisvastuun maakunnille, mutta mitään sote-uudistusta ei ole tehty vielä, ja kaikki tällä hetkellä on pelkkää suunnitelmaa, ei ole mitään takeita, että tämä Marinin hallituksen sote-malli toteutuisi, ja me ei SKP:ssä kannateta sitä, että sote-palvelut siirretään maakunnille, joten kyllä mielellään jatkan sote-palveluista puhumista myös näissä kuntavaaleissa, koska niin kun edelleen tänä päivänä se on niin kun kuntien järjestämisvastuulla, mitään uudistusta ei ole vielä tapahtunut, joten se on väärin, jos niin kun näin iso sote-sektori niin kun unohdetaan nyt näistä kuntavaaleista. Meillä on tässä ohjelmassa hyvät kappaleet myös terveyspalveluista, sosiaali- ja terveyspalveluista. Ja Heikki nosti myös esille Heikki nosti myös käden, mutta Heikki nosti myös esille ympäristöpolitiikan hyvin. Ja mulla tuli mieleen tällainen punainen on uusi vihreä lausahdus niin kuin just siitä, että punainen ympäristöpolitiikkahan on sitä oikeaa vihreää ympäristöpolitiikkaa siinä mielessä, että me ei niin kuin olla sellaisen vihreän ympäristöpolitiikan kannalla, joka perustuu kaupallistamiseen ja siihen että yrityssektori olisi se, mikä tarjoaisi ne ratkaisut ympäristökriisiin tai yritykset olisi ne, joka tulisi niin kuin ratkaisemaan nämä ongelmat, mitä meillä on ympäristön kanssa. Eli tällä hetkellä niin kuin monet firmat, iso business lobbaa tosi paljon erilaisia innovaatioita isolla rahalla, esimerkiksi sähköautoja, mikä ei muuta sitä ongelmaa, mikä on siinä niin kuin yhteiskunnan rakenteessa,
että me tuotetaan liikaa materiaa ja me kulutetaan liikaa resursseja, niin kuin luonnonvaroja, niin se, että me esimerkiksi tehdään sellainen muutos, että siirrytään polttomoottoriautoista sähköautoihin, niin se ei poista tätä ongelmaa. Se muuttaa vaan sen, että se energia sitten tulee eri lähteestä, mutta kaikki sähkökään ei ole kestävästi tehtyä. Esimerkiksi Suomessa tällä hetkellä tehdään valtavasti ydinvoimaa, eikä ydinvoimaa ole niin kuin sellainen mikään uusiutuva energiamuoto, ja energiasektorissa olisi paljon Suomessa muutettavaa. Joten ratkaisu ei ole se, että me vaan niin kuin luotetaan näihin bisnesmaailman ratkaisuihin, vaan se vaatii sellaista niin kuin taloudellista muutosta. Sellaista taloudellista muutosta yhteiskunnassa, jossa me aletaan, me aletaan sitä meidän todellista kulutustarvetta seuraamaan, eikä sitä, että me jatkuvasti tuotetaan uutta materiaa niin kuin ympäristön kustannuksella. Ja tällä hetkellä niin kuin kunnissa olisi nyt iso potentiaali sellaiselle punaiselle ympäristöpolitiikalle, joka pitää huolta siitä, että luonnonvaroja ei ylikuluteta, mutta turvataan asukkaiden tarpeet. Oliko? Niin, mä ajattelin, että jos Heikillä oli jotain vielä edelliseen puheenvuoron liittyen, kun sulla on käsi ylhäällä, niin ole hyvä. Joo, kiitos. Niin, ensinnäkin haluan ilmaista kannatukseni tolle motolle, että punainen on uusi vihreä, että sitähän voisi niin kuin ottaa tälleen jo vantaalaisenakin haltuun tässä. Ja tosiaan niin kuin puhuttaessa tästä niin sanotusta vihreästä teknologiasta, niin miten vihreätä se loppupeleissä sitten on, kun se valmistusprosessi tosiaan, ja eritoten jos se tehdään niin kuin tässä, erityisesti tässä näissä kapitalistisissa puitteissa, että sehän tähtää tähän loputtomaan kasvuun sitten. Esimerkiksi just jotkut sähköautot, niiden valmistaminen ja niiden lataus, että miten kestävää se sitten on. Mä en tiedä, oliko se Jari Karttunen taisi jossain yhteydessä sanoa hyvin, että mikä niin kuin estäisi niin kuin ajamasta loppuun niin kuin näitä nykyisiä polttomoottoriautoja sen sijaan, että ne viedäisi nyt heti romuttamoon tyyliin ja siirryttäisiin siihen, mutta juu, kyllä, että se itseäkin myös häirinyttää, että kaikki tunnutaan nyt ajattelevan tällainen niin kuin yritysten ehdoilla, että niin kuin kunnallisella ja ihan valtakunnallisellakin tasolla, että tehdään niin kuin itsemme riippuvaisiksi näistä yrityksistä houkuttelemalla heitä niin kuin tämmöisillä veronalennuksilla tai muilla tukitoimenpiteillä. Ja sitten kun me tehdään itsemme riippuvaisiksi, niin sittenhän niillä on hemmetinmoinen kiristysvoima, että verot alas ja ynnä muuta tai muuten me lähdetään jättänyt olemaan näppiä. Ne tulee mieleen Puerto Rico esimerkki, mutta ehkä siitä joskus toisessa yhteydessä. Sen lisäksi niin kiinnosti vielä toi Nokian renkaat esimerkki ja se, että mikä niin kuin hinku on sitten tosiaan kiistä ihan tämmöistä aitoa tutkimustietoa, että siitä olisi hyvä pitää kanssa meteliä. Ja jäi vaan korvaan tosiaan niin kuin se, että ensin niin kuin tuodaan niin kuin esille tämä ja sitten halutaan yhtäkkiä kiistää, koska Joo, kiitoksia. Joo, siinähän voi olla myös ihan poliittiset syyt Nokian renkailla. Halutaan, silloin kun pääministeri nosti asian esiin, niin halutaan, koska Nokian renkaiden johto kuuluu siihen elinkeinoelämän eliittiin, niin halutaan poliittista syistä laittaa kapulaa rattaisiin. Otetaan Eeva seuraavaksi, sitten Eevan jälkeen Jari Karttunen.
Mä haluaisin nostaa tässä yhteydessä esille sellaisen, sanoisin sitä suorastaan miinaksi, joka on räjähdysherkkä kunnissa, on kuntien johtaminen. Ja siihen liittyen juuri tuo äskeinen puheenvuoro tuosta niin kuin yksityisen sektorin hyökkäämisestä nimenomaan tietojärjestelmien ja näiden niin kuin erilaisen tämän teknologian kautta sinne niin kuin kuntien johtamisjärjestelmiin suoraan sanottuna. Ja mistä se on seurausta, on paitsi, että tämä on hirveän nopeaa tullut tämä niin sanotusti viraston sitä palvelukäsitettäkin, kun se aikanaan tuotiin tuonne lainsäädäntöön 80-luvulla, niin siitä sitten lähdettiin tuotteistamaan ja niin edelleen. Että koska on tapahtumassa tällä hetkellä näinä vuosina sellaista, että siellä hallinnossa nimenomaan, ja jotka käyttävät näitä tietojärjestelmiä ja ovat vastuussa niiden oikeellisuudesta kaikkea tämmöistä, eivät hallitse niitä. Tämä on niin terveydenhuollossa kuin kaikissa muissakin, tai ei kaikki, jotkut hallitsee, mutta se on siis katkeamispisteessä se ymmärrys siitä, että millaisia kaikkia järjestelmiä on sinne kuntiin tuotu. Ja tämä olisi äärimmäisen tärkeää ottaa kyllä niin kuin huomioon, että tutkimukseen, tai siis ihmisiä, jotka on niin kuin todella koulutettuja ja sivistyneitä ihmisiä, palkattaisiin kuntiin myös näihin tehtäviin ja hyvin nopeasti, koska sieltä siirtyy eläkkeelle semmoista vanhaa tai niin kuin eläköitymisiässä olevaa porukkaa, joilla on päässään se tieto ja jotenkin yrittäneet hallita tähän asti sitä nopeaa teknologiakehitystä. Mutta se häviää, kun he siirtyvät eläkkeelle. Et tässä on niin kuin Vantaalla esimerkiksi on, ja kaikissa isommissa ja pienissä kunnissa, mutta kuitenkin erityisesti on kysymys niin kuin tämmöistä isommista kaupungeista, niin kuin vaikka Vantaa. Että se on dramaattinen tilanne, jos ja kun se tulee julkisuuteen ennen pitkää, että tätä ei kerta kaikkiaan hallita ja että ne tiedot eivät ole oikeellisia välttämättä ja niin edelleen. Ja siellä voidaan sitten niin kuin kallistella suuntaan jos toisenkin, mutta ennen kaikkea siihen, että kuinka huonosti kunnat toimivat. Eli tämä on niin kuin minusta semmoinen ihan niin kuin huutomerkki asia. Liittyy myöskin siihen työajan ja niin kuin, että ne ihmiset jaksaa sitten tehdä sitä työtä ja yhteistyötä ja opettaa. Tähän liitän vielä sen, että kunnissa on ollut tosi vaikeaa jo pitkään, niin kuin on erittäin korkeasti koulutettuja väkeä, siis maisterikoulutusta saaneita ja niin edelleen. On tohtoreitakin jopa. Mutta se on ollut vaikea työn ohella niin kuin tehdä sitä opiskelutyötä ja tutkimustyötä ennen kaikkea. Mutta nimenomaan pitäisi tutkia hyvin syvällisesti sitä kuntien erilaista työtä ja miten se tehdään, jotta olisi oikea käsitys, ettei huidottaisi ilmaa ja näissä kokeiluissakin ja niin edelleen. Ja työntekijöille pitäisi antaa mahdollisuus jatko-opiskeluun. Että tämä on evätty koko kuntalaitokselta oikeastaan itsekin olin, kun olin Helsingin kaupungilla, oliko mä toinen, joka valmistui sieltä tuhannen tai kuinka monta tuhatta työntekijää siellä sosiaalivirastossa onkaan, niin sitten tein työn ohella ja työhön liittyen väitöstutkimukseni. Että ei siitä suinkaan niin kuin kaikki katsoneet, eikä johto varsinkaan sitten loppuvaiheessa kovinkaan myönteisesti tämmöistä asiaa. Että tutkitaan sitä omaa työtä ja myöskin koko organisaation työtä ja kehitetään sitä niin kuin tutkimuspohjaisesti. Tämä oli tämmöinen, mitä mä halusin nostaa esille, koska tiedän sen asian myös. Kiitos. Kiitos. Jarilla oli kommenttipuheenvuoro. Joo, eli toverit tässä mainitikin jo aika paljon noista kapitalismin ympäristöhommista, niin minä rupean niitä tässä nyt enempää kelailemaan, mutta toisaalta Eeva mainitti toisen homman, eli tämä niin kunnallinen sektori ja sen niin tavallaan niin mahdollisuus semmoisen, että me voitaisiin niin tavallaan tehdä asioita hieman toisin, niin normaalistihan me kommunistit ei koskaan kannateta työntekijöiden palkanalennuksia, mutta tässä asiassa kuntatasolla me voitaisiin tehdä tiettyjä testejä, kuten esimerkiksi se, että niin me voidaan kaikki kysyä itseltämme, että
paljonkohan Vantaan kaupunginjohtajan palkka esimerkiksi on? Onko se enemmän kuin vaikka 2 tai 3 tai 4 kertaa enemmän kuin tämä normaalin tämmöisen kunnan pohjatyöntekijän palkka? Minä luulen, että se on 4 kertaa ehkä. Että mikä sen summa, niin en tiedä paljonko Vantaan kaupunginjohtaja tiedää, mutta se, että kunnallisella tasolla voisi ehkä tavallaan tehdä tämmöisiä pyrkimyksiä ainakin siihen, että näissä kunnallisissa firmoissa, kunnan työpaikassa ja näissä, niin nämä palkkaerot eivät tämän kunnan tämmöisen alhaisemman työntekijän ja kunnan tämmöisen korkeammalla huipulla olevan työntekijän välillä ylittäisi vaikkapa nyt sanotaanko 3-kertaista tai 2-kertaista, koska tosiseikka on, että kenenkään ihmisen tätä työskentelytehoa ei nouse ollenkaan siitä, että jos hänen palkkansa nostetaan 100 tonnista vuodessa vaikkapa niin 500 tonnia vuodessa, niin se ei nosta hänen työtehoansa mihinkään suuntaan. Ja nämä erotukset voisi niin tasata ja jakaa kunnan alemmille suorittaville työntekijöille, mikä unohtamatta sitä suorittavaa ylintä virkamiestä tietystikään, mutta pitäisi nämä erot pienenä, ja kunnat olisi hyvä alusta tämmöiselle, jos 6 tunnin työpäivää voisi täällä kokeilla, niin tämä toimisi myöskin alustana tämmöiselle palkkatasa-arvon toteutumiselle. Hieno idea, tärkeä. Joo, niinpä kyllä tarvitaan munkin mielestä niin kuin keskustelua paitsi siitä niin kuin vähimmäispalkasta ja työajasta, niin myöskin siitä, että mikä on kohtuullista. Ja Suomessa on kunnissa ja valtiollakin on muutamia virkoja, joissa ne palkat on ihan järjelläkin ajateltuna turhan suuret. Joo, jos tuossa tarkistin, Vantaan kaupunginjohtajan palkka on noin 16 000 euroa kuussa. Niin se on 5-kertainen perus, joo, eikä 4. Mutta tässä näinkin, että eikä hän pystyisi työskentelemään vaikka keskiverron kaupunginjohtajan palkalla, joka on jossakin 6 ja 8 000 euron välissä. Tuli tälleen kivasti mieleen Pori. Porissa on kaupunginjohtaja tunnettu muun muassa siitä, että hän on nostanut omaa palkkaansa. Wikipedian mukaan Vantaan kaupunginjohtajalla on tässä suurin kaupunginjohtajien palkka. Tällä hetkellä? Niin. Onpas hurjaa. Aha, Viljasella. Katoppas. Sosiaalidemokraatti. Demari tietää. Niin on toi Porinkin kaupunginjohtaja Demari. Joo. Me ollaan aika kivasti keskusteltu tässä niin kuin aiheesta aiheeseen. Sit pakostikin tuli mieleen noista ympäristötoimista vähän sitä, että voitaisiin vähän konkretisoida, mitä se Vantaalla tarkoittaisi, niin kuin tämmöinen punainen ympäristöpolitiikka ja ympäristö ja liikkuminenhan on aika tiukasti niin kuin korreloi keskenään. Ja Ossi, kun on joukkoliikenteen asiantuntija, niin jotakin mainitsit joukkoliikenteessä siinä aikaisemmassa puheenvuorossa, mutta haluaisitko kerrata vielä tuosta, että mitä esimerkiksi joukkoliikenteen kehittäminen maksuttomaksi niin kuin pääkaupunkiseudulla, mitä hyötyä se voisi tuoda, mitä mahdollisuuksia sillä olisi? Ja mikä niin kuin voi ihan omasta kokemuksesta todeta, että sellaisella linjalla ja reitillä, jossa vuoroväli on aika tiheä, niin siitä voitaisiin säästää 2-3 autoa jopa, jos ei siihen rahastamiseen menisi aikaa. Se vaikuttaa aika, että se on lyhyt aika, kun sä näytät sitä matkakorttia sille kortinlukijalle taikka jotakin älylaitetta lasin läpi kuljettaja. Mutta kuitenkin, vaikka se kestäisi vain sen 4 sekuntia, niin laskepa kuinka monta matkustajaa sen tekee ja kerro se luku. Siitä tulee keskimääräisen pitkällä reitillä jo helposti 20 minuuttia.
Ja jos vuoroväli on 7 minuuttia, niin laskepa siitä. Voidaan molemmista päistä vähentää 1 soutu ja 1 sieltä kesken. Mutta se ei ehkä ihan kertaryminällä onnistu tämmöinen maksuttomuuden toteuttaminen, mutta me voidaan esimerkiksi kunnassa tähän suuntaan tehdä ehdotuksia esimerkiksi niin kuin työttömille, työkokeiluille, sairaille, liikuntaesteisille ja muille erikoisen tarpeessa oleville ihmisille niin kuin tarjota vapaata kyytiä, vapaalippuja, tietyn määrän maksuttomia matkoja ja niin päin pois. Onko, hei, kysyn tässä heti Ossilta, että onko Vantaalla vaunujen kanssa, lastenvaunujen kanssa kulkeville niin maksuton? Helsingissähän on. On. Niin, no siis Helsinki on ihan samaa taksa-aluetta ja siihen kuuluu nykyisin Helsingin seudun liikenteeseen kuuluu 7 tai 8 kuntaa, jos meidän on kaikissa sama. Paitsi että hieman vaikuttaa hintoihin, joka on pikkusen outoa. Jos nyt vielä hetkeksi palataan tuonne Tukholmaan, niin meillähän oli siellä käytössä kuukausilippu, joka oli voimassa koko läänin alueella, eikä ollut erikseen kuntakohtaisia kuukausilippuja. Oli melkoinen kulttuurisokki muuttaa tänne pääkaupunkiseudulle. Jokaisessa kaupungissa oli siihen aikaan vieläpä eri hinta sillä kertalipullakin, mutta tämä menee pikkusen niin kuin askeltaan tämmöinen maksuttomuusliike. Voi kertoa, joskus tutkiskelin noita ja lueskelin eri kokemuksia nimenomaan kommunistienemmistöisissä kaupungeissa, esimerkiksi Ranskassa. Oli tämmöinen käytäntö, että maksuton liikenne oli voimassa ruuhka-aikana. Miksi juuri ruuhka-aikana? Juuri siksi, koska se rahastaminen kestää kauan. Eli silloin saatiin se säästö aikaan sillä, että kaikki meni vaan koko ajan vauhdilla. Itsepalveluperiaatteesta, joka nyt ei välttämättä liity tähän, mutta tuosta Nokian renkaista tuli vain mieleen yhdistellä nuo 10 asiaa yhteen ja samaan pötköön. Eli kun puhuttiin tästä vihreästä ympäristöpolitiikasta, joka on uusi punainen, vai oliko se päinvastoin, niin sähköautoillahan täällä nyt ajetaan tuossa mun ikkunan alla tuo linja, joka on tarkoitettu korvattavaksi tässä pikkuhiljaa raitiovaunuliikenteellä. Siis miten tähän Nokian renkaat liittyy siten, että varsin huomattava osa liikenteen päästöistä, kaikkihan sen varmaan tietää, johtuu siitä, että se rengas pyörii siinä asfaltissa. Ja varsinkin talvella, kun henkilöautoissa on nämä hokit, eli nastat, niin nämä rouhii sitä asfalttia ja pilkkovat sitä, mutta niistä renkaista itsestään irtoaa koko ajan. Nykyisin tiedetään, että niin sanottua mikromuovia kulkeutuu koko ajan maailman meriin, joka on lähtöisin näistä autojen pyöristä. Ja siinä mielessä juuri tämä radiovaunu onkin aika häkellyttävän kätevä ratkaisu, koska siinähän ei ole kumipyörä, jotka olisivat kontaktissa tämän alustan kanssa, vaan rautainen pyörä, jonka kontakti siihen rautaiseen kiskoon. Arvatkaapa kuinka suuri se alue on. Nykyisin ei kolikoita juuri käytetä, mutta jos joku vielä muistaa, minkä kokoinen oli pennin raha tai 10 sentin kolikko. Se ei ole sen suurempi se kulutus, joka osuu siihen kiskoon. Se on sen 10 sentin verran. Siitä ei irtoa kaiketikkaan mitään mikromuovia, koska se rengas ja kisko ei ole tehty muovista, kuten nämä Nokian renkaat tehdään. Ja Nokian renkailla on juuri se osuus tässä
kovassa väittelyssä, että mikä kannattaa ja mikä ei kannata. Aikoinaan raitiovaunuliikenteestä luovuttiin Tukholmassa, Turussa ja monissa muissa paikoissa autoliikenteen, lähinnä juuri rengasteollisuuden painostuksen vaikutuksen tuloksena. Nyt sitä on hirveän vaikea monissa paikoissa palauttaa. En oikein ymmärrä, miten se on laskettu, mutta tästä raitiovaunuliikenteestä on tehty 1 000 euron tarkkuudella jopa näitä kannattavuuslaskelmia, kuinka se tuottaa jopa jonkun, sanotaan nyt 286 000 euroa voittoa, pelkästään se siirtyminen siihen. En ymmärrä, miten semmoinen voidaan laskea noin tarkkaan, mutta enkä sitä ylipäänsä, että miten se tuotanto lasketaan. Mutta sillä on tietynlaiset ympäristövaikutukset. Ja tämä Vantaan kaupunki, kun se Helsingin laajentumisesta oli tässä alussa puhetta, niin siitä on tapahtunut, kun Helsinki on syönyt ympäriltään tätä Vantaata. Siis Lauttasaari ja Vuosaarikin kuuluvat Helsingin pitäjään aikoinaan. Se, mikä on jäänyt jäljelle, niin se on niin kuin tämmöinen reuna-alue. Niin kuin on tällainen vanha sanonta, että Kehä kolmosen takana. Se on ajalta silloin, kun Helsingin pitäjässä ei todellakaan ollut mitään muuta kuin metsää Kehä kolmosen takana. Niin mutta nyt kun se on, ja meillä on niin kuin lännen ja idän välillä on suuri välimatkaa. Ja sen takia liikenteellä on tietenkin omaa merkityksessä, mutta montaksi asiaa mä sanon? Mä lupasin 10 asiaa liittää tähän. Siis tämä lähipalvelut on se yksi juttu, jota niin kuin meidän ohjelmassa on ja vaatimuksena, että palvelut pitää olla mahdollisimman lähellä, jolloin tämä liikenteen määrä tarve vähenee aika rauhasti. Tällainen liikuntakykyinen ihminen, niin kuin minä, niin mähän voi mennä tuonne tästä Hakunilasta tuonne Mörmäkeen, jos mä tarvitsen sairaanhoitoa. Mutta ei kaikki pysty siihen. Monella on liikuntarajoitteita, on rahallisia rajoitteita, ajallisia rajoitteita sun muuta, että ne palvelut pitää olla tässä lähellä. Ja koulut erinomaisestikin, niin tästä on nyt lakkautettu koulu muutama vuosi sitten Hakunilasta. Asukkaat vastusti sitä ja sille oli olevinaan hirveät perusteet, että mihin sitä käytetään sitä rakennusta sen jälkeen. Se on seisonut tyhjillään se rakennus siitä lähtien monta vuotta tuossa. Eli tämä ei oikein skulaa tämä homma, vai miten se sanotaan näin niin kuin tällä paikallisella kielellä. Ei pidä lopettaa kouluja, ei pidä lopettaa terveysasemia, vaan niitä pitää rakentaa lisää. Raitiovaunu voi olla hyvä keksintö, mutta se liikkumisen tarve on just se, joka on niin se ympäristöteko, että sitä pitää vähentää. Kumipyörä. Totta se on, että se sähkö tuotetaan ehkä epäekologisesti myöskin, mutta meillä on tulevaisuudessa tuulivoimaa ja maalämpöä ja kaikkea, joilla on mahdollista saada tuo radiovaunukin kulkemaan tuosta. Se kulkee tuosta mun ikkunan alta se reitti. Mä näen sen tuosta näin. Hieno homma. Vastasinko mä kysymykseen? Kyllä sä varmaan vastatit. Ja hyvä, että siinä tuli monia asioita, koska mullekin tuli monia asioita mieleen tässä sun puheenvuoron aikana. Palveluiden lähellä pitäminenhän on sellainen asia, mikä tukee sitä matalan kynnyksen hoitoon hakeutumista, jos puhutaan esimerkiksi niin kuin sote-palveluista, sosiaali- ja terveyspalveluista, ja se tukee ennaltaehkäistävyyttä myöskin ja sitä, että ei anneta niiden ihmisten ongelmien kasaantua ja vaikeutua, vaan että silloin kun palvelut on lähellä, niin niihin on helpompi hakeutua, ne on helpompi löytää ja sitä apua niihin omiin ongelmiin saa todennäköisesti paljon paremmin. Ja nythän
monia nuoria haittaa mielenterveysongelmat ja haasteet mielenterveyden kanssa. Se on ihan todellista ja korona-aika ei ole tehnyt yhtään niin kuin hyvää sille tilanteelle, vaan päinvastoin se on lisännyt oikeastaan kaiken ikäisten mielenterveysongelmia, mutta erityisesti nuorilla. Niin se, että Vantaalla olisi saatavilla matalan kynnyksen mielenterveyspalveluita helpommin, niin se tukisi silloin sitä, että näitä ihmisiä ei syrjäytetä yhteiskunnasta sillä että niitä palveluita ei ole saatavilla. Sehän on se syy, mikä monia syrjäyttää, että ne ei saa apua, vaikka niillä ehkä olisikin se oma aloite hakea sitä apua, niin sitä ei ole saatavilla. Tällä hetkellä, jos sä haluat saada mielenterveysneuvontaa tai keskusteluapua, niin siinä on ihan valtavat jonot kaupungilla, ja mikäli jotakin vapaita aikoja tulee, niin ne viedään ihan minuuteissa. Se on totta. Ja näihin sitten esimerkiksi, jos haluaa vaikka psykologin palveluita ja tällaiseen, niin pitää tehdä lähetteen kautta, ja ne menee sitten depressiohoitoon. Eli silloin sä periaatteessa saat sen leiman. Sinä olet masentunut. Sinä menet lähetteen kanssa tonne. Niin se ei ole mitään matalan kynnyksen palvelua silloin. Ja silloin todennäköisesti sellaiset ihmiset, jotka olisi niistä elämän haasteista päässyt yli esimerkiksi sillä matalan kynnyksen keskusteluavulla, niin silloin näille samoille ihmisille vaan annetaan sitten todennäköisesti mielialalääkkeitä, joihin ne sitten jää kiinni pitkäksi aikaa. Eli ennaltaehkäistävyys, se, että palveluita on saatavilla matalalla kynnyksellä, niin ne on se, mikä estää sitä inhimillistä katastrofia, mikä tapahtuu siitä, jos niitä palveluita ei ole saatavilla. Eli se on ihan totta. Niin. Siis Malmilla on, jos nyt Vantaalta sattuu jossakin konttoreilla ulkopuolella, oikein ongelma tulee päälle. Nyt Ossi ei kuulu. Eikö mä avannut sitä mikkiä? Joo. Kyllä sä avasit jo, mutta se välillä kuuluu vähän pienellä se sun ääni. Se on se, mikä mä oon niin kokenut tässä, niin huomannut, että siis Malmille pääsee ainoastaan koko pääkaupunkiseudun yhteispäivystys on Malmin sairaalassa. Ja sitten kun on päässyt siellä jonkun ihmisen kanssa keskustelemaan, niin sitten sanotaan, että aamulla 10 aikaan auki tuo toimi. Jaksaako sitten ihan oikeasti ongelmallinen nuori odottaa sitä aamua? Ja onko se enää kykeneväinen, pääseekö se sinne omalla kyydillään vai onko sillä mahdollista päästä sinne toimistoaikana? Tuo matalia kynnyksiä, niitä pitäisi olla sitten niin kuin tosiaan ihan kävelymatkan päässä voisi melkein kärkistää. Tästä Malmillekaan ei ole ihan helppo päästä esimerkiksi keskellä yötä. Juuri näin. Ja ennen kuin annan Heikille puheenvuoron, niin tuosta joukkoliikenteestä sanon vielä pari sanaa, että se on ihan totta, että toimiva joukkoliikenne parantaa niiden palveluiden äärelle pääsemistä ja töiden äärelle pääsemistä. Ja tällä tavoinhan se niin kuin edistää yhdenvertaisuutta ja niitä asukkaiden tarpeita. Ja pidän itse raitiovaunuhanketta ihan hyvänä Vantaalla, että sitä suunnitellaan. Ja kyllä mun mielestä Vantaalla on ratikalle ihan tilausta, mutta nyt tässä niin kuin porvarillisessa kuntapolitiikassa ja yhteiskunnassa läpikaupallistetussa, niin sen raitiotien
valitettava vaikutus on se, että se tulee varmasti nostamaan asumisen hintaa niin kuin niillä seuduilla, mihin se rakennetaan. Näin ainakin uumoillaan. Ja tämä on ehkä niin kuin eräillä tahoilla se argumentti, millä ratikkaa vastustetaan. Oli se sitten niin kuin heillä sitten mikä aito argumentti tai ei, mutta sillä sitä vastustetaan. Eli asuminen on niin kuin se, mihin pitäisi sieltä kunnasta tai niin kuin Vantaan kaupungilta löytyä ne työkalut kohtuullistaa asumisen hinta Vantaalla. Eli se, että me parannetaan joukkoliikennettä, niin sehän pitäisi olla niin kuin asukkaiden perspektiivistä niin kuin toimiva teko, hyvä teko. Niin sitten jos niin kuin joukkoliikenteen kehittäminen nostaa asumisen hintaa ihmisillä, se, että niillä ei ole jatkossa enää varaa kulkea sillä joukkoliikenteellä, eikä niillä ole varaa siihen omaan asuntoon, niin eihän tällainen kehitys palvele yhtään ketään, paitsi niitä, ketkä repii ne rahat siitä joukkoliikenteestä ja siitä asumisesta. Täällä oli Jari Karttunen joutuu poistumaan tilaisuudesta. Se on ihan ok pakottavista syistä. Ja Jari kommentoi täällä, että voin kertoa, että Leppävirrollakin saisi olla parempi joukkoliikenne. Niin, joukkoliikenteen niin kuin parantamista tarvitaan isoissa kaupungeissa ja sitten myöskin pienillä paikkakunnilla ja pienillä seuduilla. Eli se ei saa olla vaan tietenkään mikään PK-seudun yksinoikeus, hyvä joukkoliikenne, vaan sitä pitää olla ihan saatavilla kaikkialla siinä muodossa, missä on järkevää toteuttaa. Kaikissa pienissä paikoissa ei ole järkevää toteuttaa sitä niin kuin ihan samalla tapaa kuin isoissa kaupungeissa, mutta onhan olemassa kutsuliikennettä ja yhteiskäyttöautoja ja kaikenmoisia niin kuin erilaisia tapoja, millä sitä voidaan kehittää. Toi Heikki, ole hyvä. Sulla on mikki kiinni, Heikki. Joo, kiitoksia. Aika lailla tulikin tuossa kommentti liittyen siihen, mitä halusin sanoa tuossa, että tämä yleensä, että pääsee matkustamaan kodin ulkopuolelta toisaalle, niin on niin kuin, siis siitä ei pitäisi niin kuin tehdä minkäänlaista kompromissia sille, että kun jos niin kuin tyyli on kalliit lippujen hinnat tai ei ole tarpeeksi liikennettä, niin siinä kärsii sitten tasa-arvo siinä, että mietin, että kun nyt on muotia puhua erilaisista kokeiluista, kun on ollut perustulokokeilua ja sitten jossain on ollut tätä 6 tunnin työaikakokeilua, niin eikö Vantaa voisi ihan hyvin ottaa tämmöisen maksuttoman kokeilun tai sitten kun miettii ihan tämmöistä välivaihetta ihan kohti lopullista maksuttomuutta, niin esimerkiksi junissa niin tarkastajilla, niin että heillä ei niin kuin olisi oikeutta periä sakkoja liputta matkustavilta, vaan että siitä tehtäisiin vaikka semmoinen huomautus, mikä olisi verrattavissa vaikka siihen, jossa ajat niin kuin ilman pyöräilykypärää, niin sulle voidaan niin kuin huomauttaa siitä, mutta ei sitten tulisi minkäänlaista niin kuin rikemääräystä siihen, että kohti niin kuin maksuttomuutta, niin sehän olisi se tavoiteltava asia. Ja sitten mietin raitiolinjaa, mitä itsekin kannatan ehdottomasti pelkästään jo sen esteettömyyden vuoksi. Että kun busseihinhan on vähän hankala sitten päästä, jos olet niin kuin liikuntarajoitteinen esimerkiksi. Mutta sitten
tosiaan nuo huomiot siitä, että pitäisi ottaa huomioon se, että ei niin kuin asumisen hinta sitten nousisi niillä alueilla. Ja sitten mietin reittiä, että sikäli kannatan, että Hakunilan alue liitettäisiin, tai siis niin kuin kytkettäisiin näillä raiteilla vahvemmin tuohon Tikkurilan alueeseen, niin toi Mellunmäki lentoasema, niin se on ymmärtääkseni tämä alue, tai tämä reitti, mitä 562 jo ajaa, ja ymmärtääkseni se on jo aika vilkas silleen, että kun miettii vaikka esimerkiksi jotain Simonkylää tai ihan Länsi-Vantaatakin, niin siellä, jos sen ihan väärässä on, niin siellä on aika harvassa se liikenne, että eikö siellä olisi ollut ehkä pikkasen akuutimpaa tarvetta, että vähän niin kuin se kiinnostaa, että miksi justiinsa tämä Mellunmäki lentoasema, Mellunmäki Aviapolis, joka on jo suhteellisen vilkas. Mutta siis raitiolinja on kyllä kannatettava. Joo, lentoasemallehan on ihan toimivat yhteydet tällä hetkellä. Sinne menee parhaat raiteet ja busseja. Eli en mäkään näe tarvetta, miksi sitä ratikan reittiä pitäisi sinne linjata, koska sinne pääsee jo niin hyvin, kun on tarve julkisella liikenteellä. Eli se, että sinne tuodaan se kolmas joukkoliikenteen muoto niin kuin lentoasemalle, niin en näe sitä fiksuna. Ja muutenkin mietitään, että nyt korona-aikana lentoliikenteen rooli on vähentynyt, hyvä näin, ihan ympäristönkin takia. Ja mä en pidä siitä, että palattaisiin siihen normaaliin siinä mielessä, että 4 kertaa vuodessa olisi fiksua lähteä ulkomaille ja kaikki 2 tunnin kokousmatkat pitää jossain Keski-Euroopassa. Että tämänkin takia niin kuin olisi hyvä, että pidetään näitä etäyhteyksiä niin kuin hallussa sellaisessa tarpeessa, missä niin kuin ei ole aivan välttämätöntä matkustaa niin kuin muualle lentokoneella. Ja sitten vaikka suosia sitä kotimaan matkailuakin ihan. Kotimaan matkailukin on junalla ihan mukavaa. Toi asumisesta sellainen ihan konkreettinen ehdotushan SKP:lla on Vantaalla, eli vuokrakatto. Asumisen hinta saadaan kohtuullistettua vuokrakatolla. Ja sehän voisi esimerkiksi olla hieman alueellinen, eli ei sillä tavalla, että sama summa koko Vantaalla, koska niitä alueellisia erojahan kyllä on jonkun verran, mutta se vuokrakatto pitää niin kuin yleisesti ottaen olla inhimillinen sillä tavalla, että ihmisillä on varaa asua. Vantaalla on asunnottomia ihmisiä, ja jokainen asunnoton ihminen on liikaa, ja se on aina merkki siitä, että ollaan epäonnistuttu. Ja tällä hetkellä Vantaan kunnallispolitiikassa ollaan epäonnistuttu, koska kaikilla ei toteudu se perusoikeus asumiseen. Ja tähän ei ole mitään rakettitiedettä. Ja se asia ei ratkea sillä, että puhutaan jatkuvasti, että pitää rakentaa lisää asuntoja. Se ei ole se ratkaisu. Jos ihmisillä ei ole varaa asua, ne ei pysty hankkimaan sitä omaa asuntoa, niin asia ei ratkea sillä, että vaan rakennetaan lisää asuntoja, vaan se yksinkertaisesti kaupungin pitää poliittisilla päätöksillä turvata jokaiselle se oikeus asumiseen, turvataan jokaiselle se oma asunto. Ja rakentamistakin tarvitaan, mutta rakennetaan mieluummin sitten julkisesti kaupungin omana tuotantona, koska tähän on montakin syytä, miksi pitäisi rakentaa julkisesti kaupungin omana tuotantona. Ensinnäkin silloin, kun on kaupungin vuokra-asuntoja, niin tämä vuokrakatto on tosi helppo toteuttaa niissä tilanteissa. Kaupunki on vuokranantaja ja se määrittää sen vuokratason. Ja se voidaan poliittisesti määritellä, että se pitää olla inhimillinen niin, että ihmisillä on varaa asua. Eikä tällöin niin kuin tarvi tällaisten investointien, kuten raitiovaunun, ei niin kuin tarvi antaa vaikuttaa siihen asumisen hintaan niin kuin korottavasti. Ja sitten hyvä vaikutus julkisella rakentamisella
ylipäätään oli ne asuntoja tai koulurakennuksia tai mitä vaan, niin on se, että todennäköisemmin me voidaan pitää se laatu omissa käsissä. Todennäköisemmin voidaan ehkäistä sisäilmaongelmia, sen rakentamisen muita laatuongelmia, mitä nyt Suomessa on niin kuin aivan liikaa ollut viime aikoina. Rakentamisen laatu on tippunut huomattavasti alas ja ihan uusia rakennuksia on, joissa on kaikenlaisia sisätilaongelmia ja homeongelmia, niin jotainhan siinä rakentamisessa on tehty silloin väärin. Ja siellä ei ole toiminut niin kuin työnjohto, eikä ole toiminut niin kuin tämä rakentamisen ketju, koska nyt tällä hetkellä, kun monesti yksityiset firmat, yksityiset alihankkijat vastaa sitä rakentamisesta, ja sitten alihankkijoillakin on alihankkijoita ja niillä on alihankkijoita, niin eihän tämä ketju voi pysyä niin kuin fiksusti koossa, kun se tieto ei voi niin kuin järjellä ajateltuna niin kuin pysyä tässä kunnossa. Eli kyse on ihan myöskin viestintäongelmista ja tällaisista, mitkä sitten avaa niin kuin reittejä niille laatuongelmille rakentamisessa. Eli rakennetaan julkisesti sillä tavalla, että kaupunki pystyy niin kuin poliittisesti valvomaan sitä rakentamista. Ja silloin myöskin niin kuin, kaupungin rakennustoimella on niin kuin suora vaikutus siihen, mitä tehdään. Tämähän ei tarkoita sitä, että kaupunki olisi silloin korruptiosta vapaa. Korruptiotahan nähdään niin kuin myös julkisissa rakennushankkeissa ja sellaisissa, että no nyt esimerkiksi kun monesti yksityiset urakoitsijat toteuttaa sen, niin siinä on niin kuin niillä yksityisillä toimijoilla ja kaupungin viranhaltijoilla on korruptoitunut yhteys. Eli tällaiset niin kuin yhteydet pitää katkaista, se niin kuin kaupungin hallinnon ja suurbisneksen niin kuin välinen korruptiolinkki pitää katkaista. Näistä täytyy niin kuin aina olla saatavilla jonkinlaiset sisäiset selvitykset, että mitä on tapahtunut ja miten estetään nämä tulevaisuudessa. Ja mä kyllä väitän, että jos rakennetaan, silloin kun rakennetaan, niin rakennetaan kaupungin niin kuin julkisena omana tuotantona, niin silloin näitä kaikkia ongelmia voidaan pitää niin kuin käsissä paremmin niin, että niistä ei tule ongelmia. Ei tule ongelmaksi niin kuin asumisen liian korkea hinta tai siis rakentamisen huono laatu. Mä mietin, me ollaan jonkun verran tässä jo ihan hyvin keskusteltu, että voisiko nyt olla ehdokkailla semmoinen niin kuin loppukaneettien paikka, että nyt voi vielä niin kuin sanoa sen, mitä ei ole vielä sanonut, mitä ei ole aikaisemmin tullut mieleen, ja sitten vähän niputtaa sitä, miksi SKP on hyvä valinta kunnallisvaaleissa. Kuka haluaa aloittaa? Voin aloittaa. Joo. Lyhyesti yritän sanoa, että tässä on erittäin hyvää analyysiä tullut tästä, että miten eri asiat vaikuttavat toinen toisiinsa ja nyt sitten kuntaperspektiivistä, ihmisen perspektiivistä kunnassa. Niin tätä pitäisi jatkaa ja syventää, ja sitä pitäisi päästä niin kuin keskustelemaan kuntien sisällä ihan työntekijöiden ja asukkaiden kesken. Eli siis ikään kuin selkeyttää kunnan olemusta ja tehtäviä niin kuin monelta suunnalta. Ja tässä mä haluaisin tuoda esille myöskin korostaa sitä, että ihminen on siis koko ajan yksilöllinen, mutta yhteisöllinen, no en sano eläin, koska se on ihminen. Mutta että esimerkiksi tämä nuorten mielenterveysongelmien lisääntyminen, että joka 10 ongelmia, niin se, mitä tämä porvarillinen yhteiskunta tarjoaa militarismeineen, vaan se on nimenomaan yksi keskeinen varjo, joka niin kuin tulee nuorten, jotta tämä porvariyhteiskunta ylläpitää kapitalismi. Meillä on ollut ja porvari vastuussa itsestään ja että yksilö on se, jota sitten rangaistaan esimerkiksi vanhempia, että ne eivät ole hoitanut lapsiaan tai jotain muuta kunnolla ja bla bla bla. Ja mutta että
että se on yhteisöllinen kysymys, niin lastensuojelu kuin kunto- ja asuntotuotanto, ja että se sen pilkkominen, mikä nyt on porvaristo- ja kapitalismin perusolemukseen liittyvää, eli asettaminen ihmiset vastakkain ja pilkkominen, niin kuin asioiden pilkkominen, ikään kuin yksilö- tai niin kuin syynäkökulmaisesti ja yhteisöllisen analyysin ja näkemysten ja hoidon ja niin edelleen niin kuin toissijainen. Niin nyt pitäisi päästä ihmisen paikasta ja näistä ja ilman muuta työmaa ja näin edelleen, mutta että se samalla sitten tämä moniulotteista analyysiä, mitä Ossi tuossa hyvin teki ja nyt ja te muutkin. Niin tämä olisi niin kuin mun mielestä. Vantaa ei ole huono paikka niin kuin jatkaa keskustelua ja vaikka ei nyt mihinkään valtuustoon päästäskään, niin se semmoinen niin kuin uudenlainen kuntakeskustelu voisi olla myös se meidän vähän niin kuin pitemmän ajan näkökulma ja siihen vetäminen, monien ihmisten vetäminen mukaan. Kiitos. Kiitos. Siinä oli vähän nettiyhteydessä pätkimistä, mutta kuultiin kuitenkin niin kuin lähes kaikki, mitä sanoit, että sinänsä ei haitannut puheenvuoro. Olisiko Ossilla sitten loppukaneetteja? Nyt ei kuulu, Ossi. Onkohan meillä kaikilla nyt vähän ongelmia kuuluvuudessa? Tuntuu vähän olevan, joo. Täällä kaikuu ja kiekuu ja vaikka mitä ihmeellistä. No niin, nyt kuuluu, kun olet vähän lähempänä, niin kuuluu paremmin. Sanotaanko, että ei sanota vielä. Odotetaan, että jos Ossin yhteys toimii. Ei mulla taida mitään sanottavaa olla siinä esittelyssä, vaan kävi se ilmi, että enhän minäkään ole Vantaalla ollut kirjoilla. Ongerusta. Eli edellisissä vaaleissa mä olin ehdokkaana tuolla Sipussa. Ja se on ainoa keino löytää sopiva ehdokas. Ihmisestä irrallaan oleva asenne, että olisi jokin muu, joka pitää puolustaa kuin tätä. Mä en kuule mitään. Paremmilla yhteyksillä. Joo. Tässä on valitettavasti loppuvaiheessa ilmennyt vähän yhteysongelmia, mutta näille ei voida mitään. Se kuuluu vähän näihin tekniikka-hirviöjuttuihin. No, jos Heikillä kuuluu ääni vielä, niin Heikki voi sanoa vielä loppuun muutaman sanan. No, kokeillaan. Joo. Elikkä sanottakoon nyt tähän loppuun, että äänestä SKP:tä, jos haluat äänestää vantaalaisuuden, Vantaan saavutettavuuden, peruspalvelujen ja pienen ihmisen ja ympäristön puolesta. Ja haluaisin ottaa röyhkeästi haltuun ton vähän aiemmin mainitun, että punainen on uusi vihreä. SKP. Joo, kiitos
Heikki, ja SKP-vaatimus siitä, että hävittää miljardit pitää siirtää kuntapalveluihin, niin se on protesti hallituksen HX-hävittäjähankkeelle, se on protesti kunnille ja ihmisille kuuluvien rahojen tuhlausta vastaan. Ja se on ennen kaikkea se on tällainen niin kuin rauhan protesti, mutta se on myös kannanotto sille, että kunnat on niitä, millä on vastuu lähipalveluista. Ja niillä kuuluu olla vastuu siitä, että ihmisillä on paremmat vaikutusmahdollisuudet ja että ympäristö ja lähiluonto otetaan huomioon päätöksenteossa. Niin nämä kaikki on sellaisia, että ne vaatii poliittisia päätöksiä oikeaan suuntaan tai vasempaan suuntaan, ja ne tarvii rahoitusta. Ja sitä rahoitusta SKP on turvaamassa sillä, että perutaan hävittäjähankinnat, korotetaan reippaasti kuntien valtionosuuksia ja esimerkiksi toteutetaan verouudistus Suomessa. Esimerkiksi tämän avulla voitaisiin pääomatulot ottaa kunnallisverotuksen piiriin ja sieltä tulisi kunnille huomattavasti miljardeja, siis lisää rahoitusta. Ja SKP:n äänestäminen näissä kuntavaaleissa on niin kuin kannanotto lähipalvelujen, lähiluonnon, lähidemokratian, oikeudenmukaisuuden, tasa-arvon, kaikkien näiden puolesta. Ja tässä on Vantaalla meillä 5 hyvää ehdokasta, ja meillä on vaalisivut olemassa osoitteessa skp-vantaa.fi, ja sieltä kuntavaalit 2021. Tutustukaa siellä meidän ehdokkaisiin, ja sitten siellä on lyhyillä ranskalaisilla viivoilla meidän konkreettisia vaatimuksia ja teemoja Vantaalla, mitä me halutaan. Ja tämä keskustelu tänään tulee tallenteena tuonne meidän YouTube-kanavalle todennäköisesti, sinne laitetaan, eli SKP Vantaa. Sieltä voitte jälkikäteen sitten tutustua siihen mitä me ollaan täällä esitetty. Ja sitten kun me päästään sinne valtuustoon, niin me pidetään yhdessä asukkaiden kanssa huolta siitä, että asioille pyritään tekemään jotain, asioita pyritään muuttamaan. Nykyiset valtuustovoimat ei tähän muutokseen riitä. Mä kiitän ehdokastovereita täällä ja kiitän kaikkia, ketkä on seurannut tätä keskustelua täällä Zoomissa, ja toivotan mukavaa alkanutta viikkoa, ja kaikille ehdokkaille ja äänestäjille niin tsemppiä vaalirytistyksiin. Eli näillä sanoilla. Kuin myös. Yes. Moikka. Hei.